Tämän viikon vieraana meillä on Henrik Affleck. Seuraavassa klipissä Henrik kertoo hieman itsestään ja me myöskin tuetaan useampi jakso hänestä, jotka tulee joka tiistai ja torstai aamupäivä. Morjesta. Mä oon Henrik Affleck, 72 vuonna syntynyt, 51-vuotias yrittäjähenkinen ihminen, joka tosin on jo eläköitynyt. Eli olen ollut noin 7-8 vuotta pois yritysmaailmasta ja töiden tekemisestä. Asustelen Espanjassa ja koitan saada aikani kulumaan mukavasti. Yrittäjähenkisyys on kuitenkin sen verran syvällä minussa, että nyt olen sitten ryhtynyt kirjailijaksi ja kirjoittamaan elämästäni ja taipaleestani kirjoja. Koko elämä on mennyt oikeastaan yrittäjänä alusta loppuun, vaikka sitten välillä on muutamassa palkkatyössäkin käynyt, mutta kuitenkin yrittäjyys on ollut siellä pohjalla aina se kaikista vahvin tekijä, mikä on itseäni kiinnostanut.